Minä olen Joonas Kainulainen. Minä olen sarjakuvapiirtäjä. Piirrän sarjakuvia pääasiassa harrastuksena, ehkä jonain päivänä työkseni. Mainitsemisen arvoisia tekeleitä, mitä nyt on tehnyt, niin on Ruoska-sarjakuva. Ruoska bändille nettisarjakuvan muodossa ja toinen on omakustanne julkaisuna Kapteeni Suomi-sarjakuva. Sarjakuvahan on semmoinen harrastus, jota olen tietenkin tehnyt ihan pienestä asti ja Keravalla kasvaessani kävin Keravan taidekoulua iltapäivisin monia vuosia. Sarjakuvakurssia minua opetti Petri Hiltunen ja Vesa Ilmaranta. Ja Lahteen muutettua niin kävin taidekoulua Lahdessa iltapäivisin ja illoin. Ja kun peruskoulu päättyi, niin päätin sitten mennä Limingan taidekouluun pohjoiseen tekemään täyspäiväisesti opiskelemaan sarjakuvaa 3 vuotta. 3 pitkää, synkkää vuotta. Keijo Alqvistin ja Ville Rannan opastuksella opin piirtämään mallikasta ja maailmanluokkaista sarjakuvaa. Ja nyt voisin kertoa, miten käytännössä piirrän sarjakuvaa. Olen päätynyt työvälineissä näihin Sakura Micronin huopatusseihin. Käytän näitä. En tiedä, pitäisikö minun näyttää vai ei, mutta minä näytän. Käytän tällaisia huopatusseja. Käytän erilaisia tusseja, joissa on eri paksuudet. Yhtä paksuutta käytän ääriviivoihin, yhtä hienoihin yksityiskohtiin. Tätä nimittäin. Ja sitten kun piirrän niitä kapeita viivavarjostuksia, niin käytän äärimmäisen ohutta tussia, jonka terä on melkein vaikea nähdä. Ja kun mustaan alueet, mustaan ne tämmöisellä paksulla permanenttitussilla, jolla nyt piirretään lähinnä myös metalliin ja puuhunkin. Ja näin viivottimia käytä. Se ei ole oikein. En ole insinööri. Piirrän luonnokset lyijykynällä. Luonnostelen hyvinkin sekavan näköisiä luonnoksia. Ne eivät ole ollenkaan lopullisen kuvan näköisiä. Lähinnä vaan kuvallisia muistilappuja siitä, että mitä missäkin tulisi olla. Sanotaanko, että tässä on nyt tämä lyijykynä vaiheen valmiina, että täältä näyttää mun lyijykynän vaihe ennen kuin mä alan tussaamaan sitä. Ja siitä voisi myös mainita, että sarjakuvia piirtäessä en käytä myöskään ennalta suunniteltuja käsikirjoituksia, ainakaan tähän asti ole käyttänyt, vaan valtaosa pohjautuu tajunnan virtaan ja mielikuvituksen käyttöön, sillä ideat päivittäin muuttavat muotoaan. Ja myös se, että kun luonnostelen, niin luonnostelen samalle paperille, jonka päälle aion myös tussata. En ole koskaan tottunut käyttämään valopöytää.
tussaan tussilla suoraan lyijykynäpiirrosten päälle, sillä minulle on tärkeää, että minulla on koko ajan käsillä lopullisen näköinen työ joka vaiheessa. Ja kun olen piirtänyt niin sanotusti viivapiirroksen ja tämän tussannut kaikki ulkoäärirajat ja vastaavat, kumitan pois lyijykynät sieltä piirroksen alta ennen kuin mustaan paksulla tussilla ne alueet, jotka tulisivat olemaan väreissä, tummia värejä, niin korvaan ne mustalla pinnalla ja hyvin ohuella tussilla piirrän viivavarjostukset, kaikki varjokohdat piirrän ristiin menevillä hyvin kapeilla ja ohuilla tussiviivoilla. Ja sitten se on aika lailla siinä. Monille se on vain työvaihe, jossa kopioi suoraan sen, mitä piirsi lyijykynällä. Minulle tussaaminen on sydäntä lähellä. Ja siksi välillä piirränkin vapaalla kädellä tussilla joitain satunnaisia kuvia, joilla ei ole sen suurempaa merkitystä tässä maailmassa, vai minulle itselleni. Ja mitä nyt tulevaisuus tulee pitämään sisällään, niin Kapteeni Suomi tulee jatkumaan. Sitä on toinen osa tekeillä tällä hetkellä. Ja se tulee mullistamaan koko maailma.